Dori, morjesta kaikille taas, ja tossa yritin striimata Piepro-ta loppuun, ja sain tosiaan striimattua sen ja tallennettua sen videon, mutta siinä se ääni, mun mikrofonin ääni ei jostain syystä oikein toiminut, niin tässä nyt sitten parhaat palat siitä sitten seuraavaksi. Hirveästi kyllä ei ole materiaalia, koska no ei ihan putkeen mennyt. Tosiaan tässä nyt on tää NHL23-kin. Ihan nurkan takana, että tosiaan jotkut jossain pystyy jo pelaamaan sitä jossain päin maailmaa, mutta siitä tulee kyllä videota sitten niin luikauksella, mutta tässä oli tosissaan ensimmäinen pudotuspelisarja Arizonaa vastaan, ja tämähän nyt vaikutti ihan tällaiselta helpolta nakilta, että 4-3 voitto tästä ensimmäisestä pelistä, ja tosiaan NHL:n parhaat pistemiehet tästä näin, ja Mr. Beginning siellä ykkösenä, yllätys. Ja tästä sitten game 2 ja 1-1 tasoissa sitten kolmoserää ja sieltä sitten 2-1, 3-1 ja sitten vielä Hertteli pistää 4-1 siitä niin. Ja tää oli aika lailla meidän peli, en nähnyt tarpeelliseksi mennä itse pelaamaan tonne, kun helppo voitto kuitenkin oli. Ja sitten game 3, tästä 1-1 ja 4-2 Arizonalle toisen erän jälkeen, ja tässä kohtaa ajattelin itse mennä pelaamaan siihen, ja Eberle saa siitä kiekon, menee sinne kulmaukseen ja pistää Meitsille hienon syötön siihen. Niin, ja Mr. Beginningin ensimmäinen playerimaali, ja 3-4 pistettiin se peli sitten siitä. Mutta tässä pelissä ei sitten mitään muuta tapahtunutkaan, että se mun maali oli loppujen lopuksi aika laiha lohtu, että hävittiin tämä sitten. Ja game 4 sitten 2-1 johtoasemassa, ja tässä sitten kolmannessa erässä 3-3 tilanteessa. Ja tosiaan jatkoille asti mentiin ja 3-3 tilanteessa edelleen. Ja nyt tässä vaiheessa Meitsi päätti, että nyt Mr. Beginning menee sinne ja ratkaisee koko roskan. Ja tästä tulee sitten hyökkäys. Siru tulee sieltä keskeltä yrittää Meitsille syöttää. En ihan saa, mutta kerkeen kuitenkin kiekkoja sieltä tulee kulmasta. Ja hyvin tyypillinen maali. Ja siitä tuli jatkoaika maali sitten Mr. Beginningille. Taisi olla kauden ainut, mutta sen tämä tuli nyt tässä kohtaa. Täällä nyt oli ehkä tärkein kuitenkin. Mutta sitten ollaankin game 5 ja Arizona kolmannessa erässäkin johtaa 2-1 ja tekee 3-1 alivoimalla ja vielä 4-1. Ajattelin, että ei meillä mitään palaa tuossa kohtaa enää. Ja tilanne kuitenkin 3-2 edelleen Krakenille, ja nyt sitten Arizona saa 3-0 ekas eräs, mutta saadaan kavennettu sitten 2-3. Ja nyt ajattelin sitten, että mennään tuonne peliin ja ratkaistaan tämä. No, sieltähän Seattle tasoitti sitten 3-3, tasoitti kun tasoittikin, ja sitten tuli coachi juttelemaan Meitsille, että mutta mitä sitten tapahtui? Ai että, EA Sports, mitäs tämä on? Ei ole kyllä yhtään tuttua. Ei ole yhtään tuttua, joo. Paitsi, että mitä nyt 20 kertaa ainakin tälleen tapahtunut, kun on Piaprota pelannut, että tässä ei periaatteessa pysty tehdä yhtään mitään, että jos starttia painaa, niin valikkoa pääsee joo, mutta pelaamaan ei takaisin pääse mitenkään. Mitään ei pysty tekemään, että no, toivottavasti NHL23 ei ole tällaista ongelmaa enää. Että tässä kohtaa pystyy vaan lähteä pelistä pois ja katsoa, että miten siinä sitten kävi loppujen lopuksi. Ja totta kaihan siinä sitten käy niin, että me hävitään se peli, koska miksi me se voitettais, kun tommonen pukilakipaska, mikä liekinä onkaan, tulee tohon noin. Että tää sarja nyt on sitten 3-3 tässä kohtaa, että ei olisi kyllä uskonut, että Arizonaa vastaan olisi näin hankalaa, mutta game 7, 1-1 ekan erän jälkeen, ja toisessa erässä YV:tä Arizonalle ei mitään. Sitten tulee toinen erä päätökseen 1-1 tilanteessa edelleen, ja kolmanteen erään edelleen tasoissa. Ja sitten, jos olisi vähän aikaisemmin painanut options-nappia, niin ei olisi välttämättä Jay Beagle tehnyt 2-1 maalia, että nyt sitten oli tarkoituksena mennä tuonne peliin sitten tasoittaa ja voittaa tämä peli, mutta ja tosiaan 1-3-5 edellä, eikä mitään kunnon tilanteita ollut syntynyt, että tuossa oli Arizona vielä ennen tätä vikaa vaihtoa. Ennen saanut YV vielä, mutta ei ollut mitään tehnyt siinä, mutta tässä oli sitten vielä viimeinen kunnon tilanne ja veskari pois. Ja
siitä aika helppo veto Kemperille, mutta tota noin, siitä jouduttiin sitten vaihtoa takaisin. Ja Veskari siellä penkillä ilman meikäläistä siellä ja tota noin, saatiin, kun saatiinkin vielä yksi vaihto siihen sitten peliin, että tota noin, siitä vielä semmoinen aika huono tilanne kuin tilanne, mutta ei sitten saatu yhtään enempää jääaikaa sitten tähän näin. Ja 6 sekkaa kellossa ja Arizona saa otettua sitten kiekon vielä siitä ja voittaa 2-1. Ei ihan saa tyhjää pömpeliä, mutta se oli tämä Pia Pro-sarja sitten tässä. Vähän pettymys oli kyllä, mutta katsotaan tähän loppu vielä palkinnot sitten. Palkinnot, mitä sitten mahdollisesti saatiin. Että tota noin, mä nyt en tiedä missä kohtaa ne tulee, mutta Vegas Golden Knights voitti Stanley Cupin aikamoista. No mitäs, ihan oikeesti mä en jaksa vastata nää yhtään kysymykseen, mä niinku tota, ei tule toista kautta, ei tule, mun pitäisi lähteä takas Arkansasiin, mä en jaksa enää tätä Hemetin taalaliigaa, tää ei oo mun juttu yhtään, tää Mr. Pickettingin juttu ei oo ollenkaan tää Hemetin taalaliiga, tää on nyt koettu, tää on nähty, ja nyt tulee sitten NHL Awards, NHL Awards. Art Rossi, aika kovien nimien joukkoon päästää. Mr. Pickettingillä näin ei ole mitään. Ei Mr. Pickettingiä kiinnosta, se lähtee takaisin Arkansasiin. Hartman Memorial Trophy tulee kans. Calderi tulee sieltä näin. Ja Ted Lindsay tulee sieltä. Ja Maurits Richard. 5 palkintoa pokattiin sieltä ja tota noin. Siinä sitä ollaan. Ihan komeena. Komeena ollaan, peukkua näytetään. Ja Pickettin kävi vaan. Aha. End of rookie season. Katsotaan nyt tääkin sitten. Nice. No se on, no. Ihan siistis oli, mut vähän se kyllä oli tommonen, no niin. Ei tässä mitään. Tässä oli nämä palkinnotkin nyt sitten ja tota, Mr. Pickettingin lähtee takaisin Arkansasiin ja se oli tässä, kuulkaa.